Tervetuloa tutustumaan Firmtune-ohjelmaan. Firmtune-ohjelma on kehitetty nopeuttamaan polttoainekarttojen editointia. Normaalisti polttoainekarttoja editoidaan tiedonkeruusta saatujen tietojen perusteella käsin. Firmtune-ohjelmassa käsinsäätöä ei enää tarvita, vaan ohjelma ehdottaa uutta polttoainekarttaa ajetun ajosession tietojen perusteella erittäin nopeasti. Uudelleen mapitus edellisen mapin päälle on ainoa mahdollisuus saada erittäin toimiva polttoaineen syöttö. Ruuskujärjestelmissä polttoaineen syöttöä ei lasketa ainoastaan yhden solun arvojen perusteella, vaan lopullinen seos määräytyy usean solun arvoista. Näin ollen uudelleen mapitus tarkentaa syöttöä kierros kierrokselta tarkemmaksi. Käsin syötössä aikaa kuluisi luvattoman paljon karttojen editointiin, mutta Firmtune-ohjelma tekee kartat niin nopeasti, että uudelleen mapitus on mahdollista. Monimutkaisissa säädöissä, joissa polttoainekartat joudutaan valmistamaan sylinteri- ja vaihdekohtaisesti, Firmtune-ohjelma on ainoa ohjelma, jolla säätö suoritetaan nopeasti. Kyseisissä tapauksissa käsinsäätö vie useita päiviä, jos jokainen vaihde ja sylinteri säädetään erikseen. Tavallisessa esim. Power Commander-säädössä, jossa karttoja tarvitsee tehdä ainoastaan yksi kappale, on Firmtune-ohjelma tässäkin tapauksessa monikymmenkertaisesti nopeampi. Firmtune-ohjelma kun valmistaa uuden kartan silmänräpäyksessä. Koska säätö on nopeaa, voidaan valmistaa useita eri karttoja lyhyessä ajassa. Näin säätö on huomattavasti laadukkaampi muihin säätötapoihin verrattuna. Firmtune-ohjelmalla simulointimapin valmistus kestää noin 20 sekuntia ja muutoksia syntyy kaikkiin soluihin, joissa muutostarvetta esiintyy. Power Commander-mappi valmistuu ilman viivettä. Nopea mapin valmistus mahdollistaa uusien ajosessioiden ajamisen, jolloin säädön tarkkuus paranee kierroksen jälkeen entistäkin paremmaksi. Yksi kokonainen kartta ajosessioiden valmistuu noin 10–15 minuutin aikana. Firmtune-ohjelma on jatkuvan kehitystyön alla. Nyt uusinta on ajetun säädön tarkastelu 3D-muodossa. 3D-tarkastelussa päästään tutkimaan tehoa, vääntöä ja seosta 3D-muodossa. Näin voidaan varmistaa, että moottorin säätö on varmasti onnistunut ja moottorin dynamiikka on kunnossa.